Onnen sanat, onnen sanat. Pinkkisiniset onnen sanat. Kyllä. Ja päävoitot 200 000. Ja voittoja lähes 840 000 kappaletta. Ja viitosen maksaa tämä arpa. Ja tuttuun tapaan katsotaan voiton jako. Eikä päävoitto on 3 kappaletta, on niitä 200 tonnia. Ja omat takas on se pienin. Ja mitäs tuosta nyt sitten tulee? Vähän reilu kolmannessa. Kyllä. Toivotaan, että nyt olisi voiton paikka. Aina näistä onnensanoista ei ole, no ei sitä arvoista aina. No, tuntuu, että tämä on meidän epäonnen sanat ollut välillä meillä. Niinpä. Kyllä. Mutta sulla oli pieni... Infopläjäys. Meillä. Kyllä. Meillä on pitkään ollut Robert, joka on kommentoinut meidän videoihin englanniksi. Ja hän harrastaa kalenterien tämmöistä puuhailua. Ja hän pyysi, että mainitsisimme hänen sivut, eli dropscalendars.com. Ja sieltä voi ladata paitsi englanninkielisiä, niin myös suomalaisia kalentereita. Ja ne on ilmaisia, mutta Robert toivoo, että häntä muistettaisiin myös lahjoituksiin ja myös tämmöiset kustomoidut kalenterit on mahdollisia. Eli siellä saa muun muassa niin kuin paikkakunnan mukaan auringon nousut ja laskut kalentereihin. Niissä on suomalaiset juhlapyhät ynnä muut, että siellä on niin kuin, jos halajaa semmoista omaan käyttöön sopivaa kalenteria, niin Robertilta saa sellaisen. Joo, ja tosi selkeitä ja hyviä kalentereita ja viikkonumerot ja kaikki. Että... Kyllä, mun mielestä oli tosi mukavia. Ja aletaan raaputtelemaan. Joo. Mikä meillä on tänään raaputuskolikkona? Sehän kaivetti tämmöisen ison koliken. Joo, se oli kyllä aikas. United States of America. Joo, ja siinä on, se ei ole 50 senttiä, vaan se on $0.5. Joo, ja täällähän on tietenkin. Joo, siellä oli Kennedy, ja tämä oli tätä harvinaisempaa mallia, missä Kennedy katsoo vasemmalle. Vuodelta 71. Joo, selvä. Aletaan raputtelemaan, ja tuttuun tapaan täällä on alhaalla ne kirjaimet, mistä sitten... Minun numerot, sinun numerot. Koitetaan saada osumia, ja ähvä tuli ensimmäisenä. Tämä yksi. Tämä on UFO. Kyllä. Ei tänne muita olla. Joo, ei ollut faaraoita tai mitään sen sammukkosia. Ei. Mäpä lähden tää taas tätä alhaalta päin, niin Ei tuu niin pahasti, että mun käsi sitten päälle. Joo, eetä on aika monta mukavasti siinä. Noin pitääkin. Ja taas sinne voi sitten kommentteihin huudella, jos jää joku välistä joskin. Kannattaa kyllä sitten siinä tapauksessa katsoa koko video, kun välillä me pongataan niitä sitten jälkikäteen. Tuliko oikeet? Mä luulen, että tuli. Kyllä mä tuosta voin aloita vaan seuraavan numeron kanssa, tai kirjaimen kanssa, niin mä koitan kyttällä niitä siellä. Onko vielä? Koko. Yleensä on ihan hyvä kirja, mutta tietysti sekin on vähän niin kuin kertakohtaista, mitä sinne on viljelty. Aira, se on nimi. Näin välillä keksitään kyllä. Kyllä. Niin, tuolla on yksi kohdankin. Hikinen tuoksu. Se olisi hauska tietää, että millä tavoin... Ne, jotka sanaristikkoja tekee, niin miten he niitä tekevät? Että onko siinä tietokone kuinka apuna ja kaiken maailman sanastot sitten? Välillä on semmoisia sanoja, että nyt sehän on vaan sivistymättömyyttä, että jos jotain sanaa ei tiedä. Olen vaan silleen miettinyt välillä, että mikä ihmeen sana tuokin on. Mm. Ehkä niitä osuu sitten omalle kohdalle vähän enemmän. Joka tuli kaikki. Mun mielestä siellä on kaikki ällät. Koodeja. Hoho. Hius on siinä alhaalla. Joo. Tämä automaattisesti meinaa ottaa tuolta ylhäältä. Ehkä niitä on se.
Ei mun mielestä. Se oli vähän hassu. Niko. Niko koolla. Ei, joo, on. Ei vissiin sen. Entä on tämmöisiä sanoja, missä on niinku, siis kaikki mahdolliset konsolit ja vokaalit samassa sanassa, ettei vaan niinku auto. Kun välillä on niitä semmoisia, missä saat tyylin kolme eri kirjainta, niin sit saat puolet arvasta auki. Mm-hmm. Tai saisit. Mm-hmm. Ei taida olla P-tä sen enempiä. D. Mä kyllä huomannut, että siellä olisi D-tä ollut missään. Vähän huono. Ainakin yksi J on siellä ihan ylhäällä. Sen mä huomasin jo aiemmin sieltä. Uja. Mutta onko muita, niin se on sitten vähän kysymys. Mun mielestä ei oo. Joo, vähän. Huonosti nyt niitä. No A-ta pitäisi olla ainakin siellä. Tosi niitäkin oli mun mielestä tässä nyt kummallisen vähän. No ei siinä montaa A-sanaa ollut. Ja siinä Aira-sanassa, mitä sä mietit, joo, että mikä on, se on. Joo, mä tiedän. Mä tulen täältä sinne suuntaan. Joo. Mä oon ihan varma, että se oja saadaan sieltä auki vielä, kuule. Mä tosiaan, että sieltä tulee se I. Niin on, se on se aie. Siinäkö oikeasti oli kaikki aat? Siinä taisi olla kaikki aat, joo. Meillähän voi sitten aina vinkata kommentteihin, jos meiltä jäi joku huomaamatta. Tosi usein niin tapahtuu. Mäkin katselen näitä niin kuin kameran linssin takaa näitä. Ja Janilla on tuommoinen vähän kiero, draaputusasento ihan tämän valaisun vuoksi. Siinä on siellä airassa. Joo, siinä se taisi nyt sitten olla. TTT-traktorissa on ainakin T. Niin on, mutta täällä on muutama muukin sana, missä niitä on. Mä luotan, että ei taida antaa tota... Ota eikä iitä kumpaakaan, kun... Sitten, tuleeko sieltä jo vielä koodia? Ei. Täällä tulee sitten M. No siellä on ainakin ne kakkos M:t siellä. Ja Simossa on yksi M. Tää on aika hiljasta. B. Oi, siellä oli niin monta B, että nyt me saadaan monta sanaa auki. En mä kyllä. Mä katson, että X tulee, mutta O sentään. Anto sen O. Joo. Ja taas nyt sitten. On meillä yhtäkään sanaa nyt sitten ei vielä. Aukee. Kolmella sanalla saa voi vitosen. Ei aukee. Vielä tulee nyt kaksi sanaa tästä. Joo. Oja ja ommel. Nyt on yhdestä sanasta kiinni sitten voitto. Täällä on tämä voitonjako, eli kolmella sanalla 5, neljällä sanalla 10 ja niin edelleen. Mä vaan luulen, että se ei tule, koska täällä on nyt niin kuin, sit aukeaa niin monta sanaa. Niin monta sanaa, se on niin kuin hyvä tai huono. Niin. Siellä on nyt se X tai Z sitten. Se on kyllä S, no, ja voi. B. No S, joo. Ei kai siinä sitten. Tuliko tämä? Ai, sieltä tulee huhu. No sieltä tuli se V. Ja kyllä. Eli siellä oli huvi. Oliko se ainoa V? Taisi olla, joo. Sitten tässä oli, tuossa oli tuo S. Tässä. Niin sieltä saadaan hius vähän enemmän auki. Ja se Simo. Liikemieskin vähän aukes, mutta Iistä se on nyt kiinni. Siellä. Y. Onko siellä yhtäkään sanaa, missä on Y? Ei ollut. Voi voi. Hm.
Tää on tyhjä täällä ruut. Koodit vaan. No bonussana. Mites tää bonussana toimikaan? Pitikö sen sanan löytyä tuolta? Niin silloin voittaa. Bonussana on nukkua. Mulla on vähän semmonen... Ei oo mun mielestä. Siellä on vaan ilkkua, mutta ei nukkua. Ja oppia. Joo, ja uinailla, mutta ei nukkua. Ja sillä olisi sillä bonussanalla voittanut. Viitoseen. Tämä on vähän... tosi usein tässä tämä bonussana. Joo. Tämä on varmaan semmonen, että me... Tuota, ehkä viedään tämä vielä testiksi tonne kiskalle takaisin. Joo, nämä on vähän semmoisia aina, että pelottaa tai jääni joku huomaamatta. Joo, ja nyt on niin semmoinen meininki, että ei ole edes tuota lohdutusarppaa tänään. Mm. Tämä loppui nyt tähän. Tämä loppui nyt tähän. Ei makeaa mahan täällä. Niin. Joo, aika makean näköinen arpa kyllä. Mutta tämä tuota... on ihan hauska päätinen. Joo. Ensi viikon keskiviikkona sitten taas varmaan raaputtelua. Ja jos perjantaina pelivideo. Joo, jos tykkäät niistä peleistä, niin niitä tulee sitten perjantaisin. Ja niitäkin pelejä saa toivoa, kuten arpoja. Ja kyllä meillä on vielä virolaisia arpoja muutama tuossa raaputtamatta, niin palataan niihinkin myös sitten aina välillä. Ja tota, siihen väliin sitten kaikenlaista muuta. Mm. No niin, moi moi! Moi moi!